I greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Tervehdin teitä Jeesukseni ihmeellisessä nimessä. What a joy and privilege it is again to see all my brothers and sisters in Christ Jesus. Mikä ilo ja etuoikeus onkaan nähdä teidät, veljet ja sisaret Jeesuksessa Kristuksessa jälleen. And 14 months ago I was here in this place with my dear wife Elizabeth and my son Samuel. 14 kuukautta sitten olin tässä samassa paikassa vaimoni Elisabetin ja poikani Samuelin And kanssa. this time she is not here, but she sent her warm greetings to, especially to our beloved mom, Tula Ekbam, and to all dear ones in the fellowship. Tällä kertaa hän ei ole mukana, mutta hän lähettää oikein lämpimät terveiset erityisesti Tuula sisarelle ja kaikille teille rakkaat ystävät. At the same time, our brothers and sisters from India in our fellowship, they sent their very warm greetings to all of you. Ja samanaikaisesti myöskin kaikki ne veljet ja sisaret Intiassa, jotka ovat työyhteydessämme, lähettävät erittäin lämpimät terveiset teille. And last time when we were here, we were a little bit freezing. Viime kerralla, kun olimme täällä, olimme hieman sillä niin kuin viluisia. And my wife, she was putting so many jumpers on top of her. Ja vaimoni puki monta villatakkia ylleen. But this time it is sweating. Mutta tällä kertaa ei tarvi. And people telling me that, Jacob, you brought Indian weather. Ja ihmiset sanovat mulle, että Jaakob, sä toit intialaisen sään mukaan. And some says, of course, it is a gift for you. Auringonpaiste on toki lahja teille. Praise God, God is wonderful. Herra on ihmeellinen. Friends, I have so many things to speak with you. Mulla on paljon asioita, mistä jakaisin teille. But before all, I would like to thank you for letting me come back and to stand in front of you to give the report of the Lord's work in India. Mutta ennen kaikkea haluan kiittää teitä siitä, että saan tulla takaisin teidän eteenne seisomaan, antamaan teille raportin kuluneesta vuodesta. This is my 5th visit to Finland. Nyt on jo 5. vierailuni Suomessa. And Finland becoming my second home. Suomi on tulossa jo toiseksi kodikseni. And because God has given me wonderful people in this country. Koska täällä on Herra antanut mulle ihania ihmisiä tästä And we maasta. always remain grateful for your prayers and encouragements. Ja olemme aina kiitollisia teille teidän rukouksistanne ja rohkaisusta. And when I first time came to Finland 5 years back, Kun ensimmäisen kerran tulin tänne 5 vuotta sitten, we had around 400 children. meillä oli silloin 400 orpolasta orphanages. orpokodissa. But today there are 1,200 children. Nyt meillä on 1200 orpolasta. And there were 205 churches on that time. Ja silloin 5 vuotta sitten meillä oli 205 seurakuntaa, kirkkoa. And today there are 365 churches established in Indian villages. Tänään meillä on 365 seurakuntaa perustettuna näissä Intian kylissä siellä alueella, missä hän And tekee that työtä. time there were 255 missionaries, full-time missionaries, working in the mission Ja field. siihen aikaan meillä oli 255 kokoaikaista lähetystyöntekijää lähetyskentällä. Today there are 402 full-time missionaries working in the mission Ja field. tällä hetkellä meillä on 402 kokoaikaista lähetystä. And you could see the faithfulness of God. Voitte nähdä Jumalan uskollisuuden. Friends, this did not happen just because of Jacob. Ei tämä ole tapahtunut, ystävät, Jaakobin And you takia. all partners in this growth. Olette kaikki osallisia tässä työssä. You all my brothers and sisters receive something from Lord Jesus Christ. Kaikki te veljeni ja sisareni olette vastaanottaneet jotakin Jeesukselta Kristusta, Because we are working together. koska me teemme työtä yhdessä. And they all sent greetings to you in the name of our Lord and Savior Jesus. Ja he kaikki lähettävät teille terveisiä Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. And especially when we were here in this place last year. Erityisesti viime vuonna, kun olimme täällä. And I was speaking with you about home to start for the children of leprosy people. Ja puhuin teille silloin siitä hankkeesta tai näystä perustaa koti lepra-sairaiden lapsille. And thank you very much for your prayers. Kiitos rukouksista. And we have inaugurated that home on 2nd July 2007. Vihimme sen kodin käyttöön heinäkuun 2. päivänä tänä kesänä. And once these leper children, they used to beg in the streets. Kerran aikaisemmin nämä lepra-sairaiden lapset ovat olleet kerjäämässä siellä kaduilla. And they were not permitted to go to state schools. Eikä heidän sallita mennä valtion kouluihin. But today they have home in the name of Jesus. Mutta tänään heillä on koti Jeesuksen And nimessä. they're having food, clothing, education. Ja he saavat ruokaa, vaatteet ja kasvatuksen. And above all, they received Jesus. Ja kaikki he ovat myöskin vastaanottaneet Jeesuksen Herran. They also says greetings to you. He myöskin haluavat lähettää teille We terveisiä. praise God, our God is wonderful. Meidän Herramme on ihmeellinen. Friends, today I would like to speak with you a portion from book of Isaiah. Haluaisin tänään jakaa teidän kanssanne
pienen kohdan Jesajan I kirjasta. would like to talk to you about water. Haluan puhua teille vedestä. And it is from book of Isaiah chapter 41. Se on Jesajan kirjan luvusta Verse number 17, 41, 18 and 19. jakeet 17, 18 ja 19. Especially we read 17 and 18. Erityisesti luemme nyt 17 ja 18. Kurjat ja köyhät etsivät vettä, eikä sitä ole. Heidän kielensä kuivuu janosta, mutta minä, Herra, kuulen heitä. Minä, Israelin Jumala, en heitä hylkää. Minä puhkaisen purot kalliokukkuloihin, lähteet laaksojen pohjiin. Minä muutan erämaan vesilammikoiksi ja hietikon hetteiköksi. Here in this portion we see the priority of water. Tässä Raamatun kohdassa me näemme veden tärkeyden. The poor and needy seek for water. Kurjat ja köyhät etsivät But there is vettä, none. mutta ei sitä ole. Their tongues fail for thirst. Heidän kielensä kuivuu janosta. I the Lord will hear them. Mutta minä, Herra, kuulen. I the God of Israel Minä, Israelin will Jumala, not forsake them. en heitä hylkää. I will open rivers in the desolate heights Minä puhkaisen purot kalliokukkuloihin and fountains in the midst of the valleys. ja lähteet laaksojen pohjiin. I will make the wilderness a pool of water Minä muutan erämaan and vesilammikoiksi the dry land springs of water. ja hietikon hetteiköiksi. Friends, here we see water. Tässä me näemme veden. And we all know the priority of water. Me kaikki ymmärrämme veden tärkeyden. If there is no water, people will die. Jos ei ole vettä, ihmiset kuolevat. And you can stand for a couple of weeks without food. Sä voit olla muutamia viikkoja ilman ruokaa, But people will die without water if you don't have water for a few days. mutta muutamassa päivässä jo näännytään ilman vettä. And we know very well about the priority of water in India. Me ymmärrämme Intiassa hyvin veden tärkeyden. Rainy season we have plenty of water and floods. Meillä on siellä runsaasti tulvia nyt ja joissa vettä. When the flood comes, people drink dirty water. Kun tulva tulee, ihmiset juovat likaista And vettä. people get sick and sometimes people die. Ja ihmiset sairastuvat ja joskus kuolevat. But during the summertime, Mutta kesäaikaan no water. ei ole vettä. People walk for long distance. Ihmiset kävelevät pitkiä matkoja. And sometimes people could walk for 2-3 miles on the carrying the water pots on the top of their head. Joskus he kävelevät 5-6 kilometriä kantaen vesiastia päänsä päälle, Because they don't have water. koska vettä ei ole. And during the last summer, Viime kesän aikana and we have a water well beside our mission village. meillä oli we had water well. Beside our mission village. Meillä oli siellä meidän lähetyskotimme lähellä oli tämmöinen vesilähde. One person, he walked a long distance. Eräs henkilö käveli pitkän matkan. And eventually he was so tired and he came to the water well. Ja lopulta hän oli niin väsynyt, hän tuli siihen vesilähteen He ääreen. was walking around the water well. Hän käveli sen kaivon He ympäri. was so thirsty. Hän oli niin janoinen. He wanted at least a couple of drops of water. Hän halusi edes muutaman pisaran tätä But he did vettä, not get the water. mutta hän ei saanut. Water is available there, Vettä oli kyllä siellä kaivossa, but there is no vessel to take the water. mutta ei ollut mitään astiaa, millä sitä vettä There is oltaisiin no ammentaa. person to give him water. Ei ollut ketään ihmistä, joka olisi ojentanut hänelle sitä Actually, vettä. he was seeking for water. Hän etsi sitä vettä, Then his tongue became dry hänen kielensä kuivui and he died beside the water well. ja hän kuoli siihen vesikaivon ääreen. And before he died, Ja ennen kuin hän he kuoli, wrote a small slip beside his place. hän, Wrote a small slip. hän kirjoitti pienen semmoisen lapun siihen. He said, I am dying because I don't have water. Ja hän kirjoitti, että kuolen, koska minulla ei ole vettä. When we went early in the morning, Kun menimme aikaisin aamulla we sinne, saw him with a small slip. näimme hänet ja sen pienen lapun. He died without water. Hän kuoli ilman Friends, vettä. what is the spiritual application? Mikä on tämä hengellinen esimerkki tässä? And if we see in the spiritual application, water is life. Vesi on elämä. If people don't have water, Jos ihmisellä ei ole people vettä, die. hän kuolee. If people don't have word of God, Jos sinulla ei ole Jumalan sanaa, people die hän kuolee. and they go to eternal hell. Ja joutuu iankaikkiseen kadotukseen. So that is why the word of God is like a water. Jumalan sana on kuin vesi. And if we drink this water, Jos me juomme tätä vettä, we will have a life. meillä on elämä. And above all, we can have eternal life. Ja ennen kaikkea iankaikkinen We elämä. thank God for the gospel of Jesus Christ. Kiitämme Jumalaa Jeesuksen evankeliumista. God's word is life. Jumalan sana on elämä. 29 years ago, 29 vuotta sitten I was dying with leukemia. olin kuolemassa
leukemiaan. And we were worshipping 120 idols. Me palvelimme 120 eri epäjumalaa. They all failed to save my life. Ja ne kaikki epäonnistuivat pelastaa minun elämäni. And doctors told with my mother Lääkärit kertoivat that äidille, I'm going to die within 2 or 3 days. kuolen 2-3 päivän sisään. No hope whatsoever. Ei mitään toivoa. And my parents, they were preparing graveyard for me. Ja vanhempani jo valmistivat hautaa minua varten. And my father, he was cursing the idols they used to worship. Ja isäni jo kirosi niitä epäjumalia, joita olivat palvelleet. No God could help me. Yksikään niistä ei pystynyt But I auttamaan minua. thank God for one night meeting. Mutta kiitän Jumalaa erästä öisestä And kokouksesta. there was a gospel meeting taking place on one night. Eräänä yönä evankeliumin kokous And preachers, they oli were preaching the meneillään. gospel of Jesus. Ja siellä saarnaaja julisti Jeesuksen And they evankeliumin. were telling Jesus Christ is the Lord. Ja he julistivat, että Jeesus Kristus on Whatever Herra. your problem may be, Mikä sinun ongelmasi on? come, we will pray for you. Tulemme rukoilemme sinun Jesus puolestasi. Christ is the Lord. Jeesus Kristus on Herra. Friends, we thank God for that night meeting. Kiitämme Jumalaa siitä öisestä And that was the first kokouksesta. night we heard the gospel of Jesus. Se oli se ensimmäinen kerta, kun kuulin Jeesuksen evankeliumin. And my mother, she took me to that prayer meeting secretly. Ja äitini vei minut salassa siihen rukousiltaan. And she took me to the feet of the man of God. Ja vei Jumalan miehen jalkojen And she juureen. said one word. Ja sanoi, Sir, my son is going to die. hyvä Herra, poikani Could kuolee. your Jesus help my son? Voisiko teidän Jeesuksenne I auttaa tried all my poikaa? level best. Olen koittanut tehdä kaikkeni, But nothing happened. mutta mikään ei ole My auttanut. son is going to die. Poikani kuolee. Now I became helpless Nyt olen avuton and hopeless. ja toivoton. My dear friends, Rakkaat ystäväni, tonight tänään you may be sitting in this place with the same situation. saatat istua tässä paikassa samassa tilanteessa. You may be thinking that nobody could listen my problem. Voit ajatella, että kukaan ei kuule minun ongelmia. I became helpless. Olen tullut The avuttomaksi. same situation happened to me. Sama tilanne oli minulla. But I thank God after that night, after the prayer. Mutta minä kiitän Jumalaa sen rukouksen My jälkeen. mother brought me back to my mother's sister's house. Äitini vei minut takaisin sisarensa And she kotiin. laid me in a small wooden cart. Laski minut sinne puiselle lavitsalle. She was sleeping beside my bed. Nukku vieressäni siinä. As time passing that night, Ja kun aika kului sinä yönä, I laid my hands on my chest, laskin käteni rintani yllä. pressing myself heavily, Ja painoin tästä rintakehääni. struggling for breathing. Taistelin I hengittää. want to shout to my mother, Halusin huutaa äiti. say, Mama, I'm going to die. Äiti, minä kuolen nyt. But my throat became dry. Mutta kurkkuni oli aivan I could kuiva. not able to shout to my mother. En pystynyt huutamaankaan äidille. Tiredness of breathing. Siinä hengityksen I raskaudessa just closed my eyes. sulin silmäni. The moment I closed my eyes, Ja kun sulin silmäni, one person, he looked like my father. eräs henkilö, isäni näköinen, He came down to my bed. tuli alas vuoteeni I viereen. thought my father is coming. Luulin, että isä on He tulossa. looked like my Hän father. näytti aivan isältä, Not my father. mutta ei ollut. He came down to my bed, Hän tuli vuoteeni viereen, held my hand, otti minua kädestä, walked for a little further. käveli vähän kauemmas, He sat on the block rock. istui kivelle He asked me one thing. ja kysyi, He said, son, what is your name? poika, mikä on nimesi? Then I told him the name that is given by my mother. Kerroin sitten sen nimen, jonka äitini antoi Then he minulle. said, son, no, that is not your name. Hän sanoi, ei se ole sinun nimesi. Then he opened a book Hän avasi kirjan and he showed my name in my own language. ja hän näytti nimeni omalla telukon It kielelläni. is written like a Jacobu. Kolmella kirjaimella Jaakobu. He said, son, this is your name. Poika, tämä on sinun Friends, nimesi. now I know that Jesus, he knows even Indian languages. Mä tiedän, rakkaat ystävät, että Jeesus osaa Jesus, jopa he intian knows kielen. Finland language. Hän osaa myös suomen When kielen. I come to Finland, Kun tulen Suomeen, I have a little bit difficulty mulla on jonkun verran ongelmia speaking Finnish language. puhua suomen It is kieltä. very interesting language. Se on hyvin But mielenkiintoista, unfortunately, I am able to catch up everything. mutta valitettavasti en pysty vielä sitä But I nappaamaan. do know some Finnish words. Osaan joitakin sanoja kyllä jo. Ihana, which is a wonderful ihana, Jesus ihana. Amen. Amen, praise the Lord. And hey, noni, kiitos, hallelujah, praise the Lord. Näitä sanoja hän osaa. And I know only just a few words. Vain muutamia. But my son Samuel, who came last year, Mutta poikani Samuel, joka viime vuonna he oli, never forget Finnish language. hän ei ole unohtanut suomen And kieltä. he was telling to me when I was coming, Mä olin lähdössä, and hän he sanoi came to me minulle, and said, Papa, isä, you please don't forget to give greetings to Finnish people. älä unohda antaa terveisiä suomalaisille. And he said, Papa, please tell my Darveshia to all Finnish friends. Isä, kerro mun terveiseni kaikille And suomalaisille. we thank God for a few words.
Ja kiitos But- vaikka muutamakin sana. But dear friends, Mutta rakkaat ystävät, Jesus, he knows even my Telugu language. Jeesus osaa jopa minun kieleni. అందరూ బాగున్నారా సహోదరులందరూ? सब लोग यीशु मसीह के नाम में कैसा है? We don't understand, but Jesus knows my language. Jeesus osaa And he kaikki. showed my name. Hän näytti minun nimeni. Beginning of this prayer meeting, Ja siitä rukous. our dear brother said about the name in the book of life. Veljeni tässä sanoi, että meidän nimemme on kirjoitettu elämän kirjaan. Praise God, dear friends. What an exciting thing it is to know that our name is written in the book of life. Ajatelkaa mikä ihmeellinen asia se on tietää, että meidän nimemme on kirjoitettu Karitsan And he elämään. showed my name in that book. Hän näytti minun nimeni I siinä never kirjassa. know that my name is written in that book. En ikään osannut arvata, että minun nimeni olisi But kirjoitettu my siinä. Jesus, even before I burned, he wrote my name in that book. Mutta mun Jeesukseni ennen kuin mä synnyin jo kirjoitti mun nimeni. My dear sister, your name is written in that book. Rakas sisareni, sun nimesi on kirjoitettu siinä No matter kirjassa. people may take off your name from this world, Me tiedetään, että meidän nimet voidaan tässä maailmassa pyyhkiä but your yli. name is written in the book of life. Hallelujah. Mutta meidän nimemme on kirjoitettu elämän kirjaan. Then he closed the book. Sitten hän sulki sen He kirjan. gave me something to drink. Hän antoi mulle jotakin juotavaksi. Then he laid his hand on my shoulder. Laski kätensä mun olkapäälle He said one word, ja sanoi, son, poika, you will not die, et kuole, but you will live. sinä elät. Hallelujah. Then he asked me to leave from him. Ja sitten hän pyysi, että minä lähden. And before I leave from him, Ennen kuin lähdin pois hänen I luotaan, looked at his face. katsoin hänen kasvoihinsa I humbly requested him. ja nöyrästi kysyin, I said, sir, hyvä Herra, do you please tell me your name, who you are? kertoisitteko nimenne, kuka te olette? The moment I asked his name, Ja kun kysyin sitä, he looked into my eyes very straightly, katsoi suoraan silmiini, very closely. hyvin läheltä. He said one word. Hän sanoi vain, He said, son, poika, I am Jesus. minä olen Jeesus. Hallelujah! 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 He said his name is Jesus. Hän sanoi nimekseen Friends, Jeesus. I never forget that name. En koskaan unohda So sitä many nimeä. people coming a long way. Niin monet ihmiset tulevat pitkien matkojen They're trying takaa. to close my mouth. Yrittävät sulkea minun They suuni. said, Jacob, we will kill you. Sanovat, Jaakob, me tapamme sinut. Preach this word. Jos sinä julistat You tätä are preaching sanaa, about foreign religion. sinä julistat vierasta But friends, I uskontoa. cannot close my mouth. Mutta ystävät, en voi sulkea Oh, suuntani. he said his name is Jesus. Koska hän sanoi nimekseen Name Jeesus. is above all names. Hänen nimensä on yli kaikkien muiden Name is nimi. Jesus. Hänen nimensä on Jeesus. Jesus is here right now. Sama Jeesus on nyt täällä. He knows your name. Hän tuntee myös He sinun knows your nimesi. life story. Hän tietää sun elämän He knows your tarinan, situation. sinun tilanteesi. Many times people comes to me. Usein ihmiset tulevat minun luokseni People tells me, brother Jacob, ja kertovat, Jaakob, I have nobody who loves me. minulla ei ole ketään, joka minua I rakastaa. feel very alone. Mä koen olevani yksin. And I feel that nobody listens me. Ja mä koen, että kukaan ei My kuuntele minua. brother and sister, Veljeni ja there sisareni. is Jesus right now in this place. Jeesus on tässä paikassa. And he's moving in this place. Hän liikkuu He täällä. knows your life story. Hän tietää sun He elämän knows your tarinan, situation. sinun tilanteesi. And today he is there for you. Ja hän on täällä sinua varten. Then he said his name is Jesus. Hän sanoi minulle, mun I nimeni on never Jeesus. forget that name. En unohda That koskaan. name given me life. Se nimi antoi mulle elämän. Jesus' name, hallelujah. Nimi. The name of Jesus Jeesuksen nimessä having life. on elämä. Dear friends, Ystävät. for last 5 years, Viimeiset 5 vuotta we have been drilling water wells in India, in Indian villages. olemme poranneet porakaivoja intialaisissa kylissä. When we go to a village, Kun me menemme sinne kylään, people having so much of tradition, ihmisillä on niin paljon eri traditioita, so many idols, so much of idol worship. niin paljon epäjumalan You palvontaa. could see 3 or 4 Hindu temples in every village. Melkein joka kylässä voit nähdä 3-4 hindutemppeliä. And there are sometimes the Muslims temples too. Joskus siellä on myöskin muslimien moskeja, There is no church, mutta ei no kirkkoa, preacher, ei pastori, no gospel. ei evankeliumia. Sometimes they never even heard the name of Jesus. Joskus edes eivät ole kuulleet koskaan Jeesus-nimeä. When we try to tell them about Me Jesus, yritämme kertoa heille and Jeesus. people tells us, Ihmiset sanovat meille, hey brother Jacob, Jaakob, we have so many gods. meillä on niin monta We Jumalaa. have 330 million gods. Meillä on 330 miljoonaa eri Jumalaa. And why should we need one more new God? Minkä takia me tarvisimme vielä yhden We uuden? are so tired of these gods. Olemme jo väsyneitä näihin, mitä Sacrifice meillä on. all our goats and sheep and chicken. Joka eläimellä on omat And jumalansa. why should we need one
one more new Me God? uhraamme näitä eläimiä. Miksi me tarvitsisimme uuden And friends, Jumalan? sometimes when we ask these people, Joskus kun kysymme näiltä do ihmisiltä, you know about Jesus? tunnetko sä Jeesusta? Do you know what that tells us? Tiedätkö mitä he That vastaavat? tells us, hey, that person is not living in this village. Saattavat vastata, että ei se henkilö tässä kylässä asu. Maybe living in the following village. Ehkä se Jeesus asuu tuolla naapurikylässä. When we go to the following Kun village, menemme sinne, when we ask the people, kysymme siellä, sir, do you know about Jesus? tunnetko sinä Jeesusta? The people tells us, He sanovat, sir, that type of family not living in this ei, village. sen niminen sukunimi ei ole täällä. You may go to next village. Edes seuraavaan. When we go to the next village, Seuraavassa same story taas repeated. sama toistuu. It is that we are living in the 20th century. Me elämme kuitenkin jo yli 2000 But dear friends, vuosisataa. there are so many millions of people On miljoonia in ihmisiä hundreds of villages ja satoja kyliä, that never heard this name. jotka eivät ole koskaan The name kuulleet that we tätä are nimeä. worshipping today. Nimeä, jota me The palvomme. name of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen According nimeä. to Gospel of Luke chapter 14 Luukkaan 14. luvun mukaan, and verse number 26. jae 26. According to Gospel of Matthew chapter 24 Ja Matteus 24, and verse number 14. 14. Jesus Christ said, Jeesus sanoo, this gospel of the kingdom tämä valtakunnan shall be evankeliumi preached tulee in the julistettua whole world kaikessa maailmassa as a witness to all nations. todistukseksi kaikille And then kansalle. end shall come. Ja sitten loppu tulee. Do you know what is stopping Jesus Christ now? Tiedätkö, mikä estää vielä Jeesuksen tuloa He could takaisin? have coming today. Tänään. He could have coming even tonight. Hän voisi tulla tänä But friends, iltana. there is one thing stopping Jesus coming. On eräs asia, joka estää hänen tuloaan. That is his name. Hänen nimensä. There are so many people On niin paljon ihmisiä living vielä, in the spiritual darkness. jotka elävät hengellisessä They wanted pimeydessä. this name. He haluaisivat tämän They nimen. wanted to know about this Jesus. He haluaisivat kuulla tästä Dear Jeesuksesta. friends, let me tell you. Ystävät, If there was no gospel meeting 29 years ago in that village, jos 29 vuotta sitten ei olisi ollut sitä evankeliumin kokousta siinä if there were kylässä, no preachers preaching the gospel that night, jos ei olisi evankeliumia julistettu, I could have died in spiritual darkness. olisin kuollut hengellisessä And I could pimeydessä, have buried in Indian ground. mutta olisi haudattu sinne Intian maaperään. Because of the gospel of Jesus. Mutta Jeesuksen evankeliumin tähden. Today I am living in front of you. Tänään elän tässä teidän My edessä. tribe also received power. Mun kuivat luuni saivat voiman. My mother is to carry me in her hands. Äiti oli kantanut mua Just käsissä. the skin and bones. Olin vain luutajana. No life whatsoever. Ei elämää enää. But Jesus given me life. Mutta Jeesus antoi mulle elämää. Jesus given me strength to my bones. Jeesus antoi Hallelujah. voiman mun luihini. Jesus Christ is the Lord. Jeesus Kristus, My dear friends, ystävät. as we see these hundreds of villages, Kun me katsomme niitä satoja kyliä, my heart was broken. mun sydämeni How murtuu. can we make possible this name to these people? Miten me voimme välittää tämän ihanan nimen näille And ihmisille? when we saw little children carrying the water, Kun näemme pienet lapset kantamassa vettä päänsä walking päällä, 2-3 miles long distance, kulkien monia kilometrejä veden perään, and even their parents walking, ja vanhemmat myös, no water. ei vettä. When I saw this great need, Kun näin tämän suuren tarpeen, and God opened my eyes, Jumala avasi mun silmät. and we began to drill water wells in the villages. Ja me aloimme porata näitä porakaivoja And kyliin, drilling a water well in the heart of the village. aivan sinne kylän keskustaan. And beside the water well, Ja siihen kaivon vierelle keeping the plaque, laitamme semmoisen nimilaatan. Gospel of John chapter 4 verse number 14. Gospel of John. John chapter 4 verse number 14. Johannes 4:14. Whosoever drink this water, Kuka ikinä juo tätä vettä? they will thirst again. He janoavat jälleen. Whosoever drink the water that I give to them, Mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, hallelujah, that will be a fountain in their life. se muodostuu lähteeksi heidän And that will elämässä. spring up eternal life. Lähteeksi, joka vuotaa iankaikkiseen The elämään. Bible quotation beside the water well. Ja tämä Raamatun paikka on siinä, sitaatti siinä kaivon vieressä, In the native language. paikallisella kielellä. And when we dedicate that water well, Ja kun me sitten vihimme sen kaivon käyttöön, we tell the people in the village, kerromme ihmisille siinä Hey, kylässä, friends. ystävät, we love you. me rakastamme And teitä. Jesus loves you. Ja Jeesus rakastaa. We have one requirement. Meillä on yksi vaatimus. And you know you are happy about this water well. Me tiedämme, että sä oot tyytyväinen nyt, kun on vesikaivo. But please call this water well as a Jesus water well. Mutta kutsukaa tätä kaivoa Jeesus-kaivoksi. 2 weeks later Pari viikkoa and myöhemmin 3 weeks later, tai 3,
When we go back to this kun village, menemme takaisin tähän kylään, when we see these people, kun näemme näitä ihmisiä, people are so happy ne ovat niin onnellisia, because koska they have clean water in their village. heillä on puhdasta vettä nyt ihan siellä kylässä. And they invite us with great joy. Ja he kutsuvat meidät suurella ilolla. Sometimes these ladies carrying the water on the top of the head. Ja joskus naiset kantavat vettä päänsä päällä. Other lady asking, Ja toinen kysyy, hey Cisco, from where you are bringing the water? sisko, mistä sä vettä tuot? And this lady says, Ja tämä vastaa, I am bringing the water from Jesus' water well. tuon sitä vettä Jeesus kaivaa. And within the 2-3 weeks, Ja muutamassa viikossa this water well is known tämä vesikaivo as the tunnetaan Jesus water well. Jeesus kaivona. And everybody call this water Ja well kaikki kutsuvat sitä as kaivoa the Jesus water well. Jeesus kaivo. There is no preacher, Ei siellä ole There is no saarnaajaa, missionary, ei no lähetystyöntekijää, evangelist, ei but evankelista, small water well. mutta pieni vesikaivo, The water. joka pumppaa vettä. And called Jesus water well. Tällä kutsutaan Jeesus. Do you know, my dear friends, Tiedätkö ystävät? Jesus Christ, Jeesus, He made a water well in this place. hän teki vesilähteen tähän There are paikkaan. so many water wells in this country. Tässä maassa on niin paljon vettä They ja became vesilähteitä. dry. They became dry. Ne tulivat jo kuivat. No water. Ei vettä, But Jesus, mutta Jeesus. He made a water well in this place. Hän teki And vesilähteen He tähän raised the paikkaan. woman of God for this hour. Ja hän nosti Woman of God. Jumalan naisen. When I see my dear mom, Tura Ekbam, Kun näin Tuula I sisareni, could see like a water well. voin nähdä She vesilähteen. lay hands on me. Hän laski kätensä And mun she prayed for päälleni, me. rukoili mun puolestani. Said, "Son, Hän sanoi, God poika, bless you. Jumala siunatkoon They sinua. give my greetings to your people. Vie terveiseni Do you know who is this kansallesi. Tiedätkö kuka tämä Jesus nainen? water well. Hallelujah. Jeesus lähti, Bringing water for Jesus. joka vuotaa vettä And Jeesukselle. so many people could come. Ja niin monet ihmiset voivat Trusting tulla. people. Janoiset, People who are suffering. ihmiset, jotka People kärsivät, who are having problems. joilla on ongelmia. They can come. He voivat tulla ja voivat juoda sitä vettä Jeesus And kaivosta. Tula have no water. Tuulalla ei And I itsellä, have no water. eikä minulla ole But itsellä, Jesus has a water. mutta Hallelujah. Jeesuksella on And vettä. He could give us water. Ja hän voi antaa And meille vettä, eternal life. iankaikkista Jesus elämää. said to this woman, Jeesus sanoi naiselle, John chapter 4, verse number 14. Johannes 4, If you read verse number 13, jos luet jakeen this 13, lady says, tämä nainen sanoo, Jesus, Jeesus, my great forefathers, minun esi-isäni, they all drank this water. ne ovat kaikki juoneet tätä From vettä this water. tästä kaivosta. She says, Ja this hän water sanoo, well having so much history. tällä kaivolla on niin paljon historiaa ja She menneisyyttä. tried to tell the history to Jesus. Hän yritti kertoa Jeesukselle sen kaivon traditiota, historiaa. But Jesus said, Mutta Jeesus I sanoi, don't want your history. en mä halua kuulla sitä I historiaa. don't want your condition. En mä halua sun näitä tapoja. Whatever the history you may have. Mikä se sitten on? Today, Tänään. your life will be changed. Sinun elämäsi I will muuttuu. change your life. Mä muutan sinun elämäsi, tyttäreni. And don't tell me stories. Älä kerro tarinoita Don't tell me minulle. history. Älä kerro I historiaa. know all this history. Mä tiedän sen But kaiken. today, Tänään. your problem will be solved. Sinun ongelmasi Today, ratkaistaan. Tänään. your life will be changed. Sinun elämäsi muuttuu. Because Koska you are going to receive sinä saat eternal vastaanottaa life. iankaikkista. Hallelujah! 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 My dear friends, Rakkaat ystävät, how many of my dear friends and brothers and sisters in this place really received this water? kuinka monet veljeni ja sisaret todella olette vastaanottaneet tätä vettä? The night Jesus visited my life, Sinä yönä Jeesus muutti minun elämäni. my parents were so excited. Vanhempani olivat niin And my innoissaan. mother, she was checking my face. Äitini tunnusteli minun She kasvoja. said, son, what happened to Poika, you? mitä sinulla You tapahtui? never walked for 6 months. Et ole 6 kuukauteen You kävellyt. were walking like a healthy Ja nyt boy. kävelet kuin terve poika. They checked my hands. Ja he tunnustelivat minua. They were so excited. Olivat innoissaan. When I told them that I met Jesus, Kun kerroin heille, että kohtasin my Jeesus, father went inside the house. isäni ryntäsi ulos Was talosta bringing a big rooster ja toi ison kukon sinne to sacrifice for Jesus. uhratakseen sen But Jeesukselle. my mother said, Mutta äiti no, sanoi, don't kill any chicken. ei älä tapaa mitään kanoja. Let us go to the place where we heard the gospel last Mennään night. sinne paikkaan, missä eilen illalla julistettiin evankeliumia. And then we made our way to the pastor's house. Ja me menimme sen pastorin kotiin And we told our story to the pastor. ja kerroimme pastorille And tarinamme. he brought the Bible. Hän toi raamatun. He preached gospel Hän julisti evankeliumia. just for 15 minutes. Vain 15 minuutin At the ajan. end he said, Ja lopulta hän sanoi, are you willing to receive Jesus? oletteko valmiit vastaanottaa? Tonight you may receive Jesus. Tänä iltana voit vastaanottaa Jeesus. When he said that word, Kun hän sanoi nämä the sanat, word came into my mind.
ne tuli mun mieleeni ne I sanat. was only 9 years old boy. Olin vain I 9-vuotias was a pikkupoika, child. lapsi But itse. no matter. Mutta ei sillä Every väliä. word came into my mind. Jokainen sana painui Then I syvälle shouted and I mieleen. cried to Jesus. Huusin Jeesuksen I said, puoleen. Lord Jesus, Jeesus, I am sinner. olen syntinen. I believe that you died for my sins. Uskon, että kuolit syntieni tähden. And I believe that you are Son of God. Ja uskon, että olet Jumalan And I poika. confess to my sins. Minä tunnustan And I syntini invited Jesus ja kutsun Jeesuksen into my heart sydämeen. as my Lord, Herranani as my Savior. ja vapahti. Hallelujah. Jesus became my Lord and Savior. Jeesuksesta tuli minun herrani ja Jesus not vapahti. only healed me from my sickness, Hän ei ainoastaan parantanut but sairautta, also He saved me from eternal fire. vaan pelasti minut He gave me iankaikkisesta kadota. eternal life. Antoi iankaikkisen elämän. Do you know what my people says today? Tiedätkö, mitä mun kansani sanoo Jacob. tänään? Jago. Since you came to tribal region, Kun sä tulit, sen jälkeen kun tulit tänne heimoalueelle, you are disturbing the people. häiritset You ihmisiä. are promoting foreign religion. Viet eteenpäin vierasta uskontoa. We will kill you. Me tapamme We will sinut. make pieces. Laitamme sut And this kappaleisiin. work will be ended. Ja tää työ loppuu tähän. Since 4 years, 4 vuoden they ajan have been sending warning letters. he lähettävät Sometimes they varoitusuhkauskirjeitä. are even coming to our campus, Joskus tulevat sinne meidän kampukselle threatening us like anything. ja uhkailevat meitä kaikin tavoin. Some of my dear people Jos jotkut rakkaistani, who followed me very closely, jotka seurasivat minua hyvin they läheltä, came to me. tulivat They said, tyköni, Jacob, sanoivat Jaakob, we cannot follow you anymore emme voi seurata sun seurassa enää, because problems are coming more and more. koska tulee lisää ja lisää ongelmia. We will go back. Me käännymme. We want to have a happy life. Me halutaan onnellinen elämä. They said, bye bye, Jacob. Näkemiin, Jaakob. They went back. Ja kääntyivät Then where pois. shall I turn back? Minne minä menen? Where shall I go back? Minne minä menisin? I have nowhere to go back. Ei minulla ole I have only one way to look on. Mulla on vain yksi suunta. I have only one face to look on. Yhdet kasvot vain, johon That is nostaa not katse. human face. Mutta ne eivät ole That is inhimilliset face kasvot. of my master Ne ovat Jesus Christ, mestarini Jeesuksen who Kristuksen gave me kasvot, life, joka antoi who minulle saved elämän, my soul. pelasti sieluni. And if time comes, Ja jos aika and these koittaa, people, ja nämä they ihmiset may kill me. saattavat They may kill tappaa my minut, wife and children. tappaa vaimoni ja lapseni, No problem, dear friends. ei ongelmaa, Because koska Jesus lives in us. Jeesus elää If meissä. that happened in any cost, Jos se tapahtuu, do you know what will happen? tiedätkö mitä sitten todella And if tapahtuu? it happened anywhere, Missä se sitten tapahtuukin? people could bury my dead body somewhere. Ihmiset saattavat haudata minun kuolleen ruumini My jonnekin. people will cry for a few days. Toki he itkevät muutaman päivän But I ehkä, have no problem. mutta ei siitä The ongelmaa. moment that happened, Sinä hetkenä kun se I will tapahtuu, go to see my Jesus. minä menen katsomaan I will Jeesustani. see Jesus face to Näen face. Jeesukseni kasvoista Hebrews kasvoini. chapter 2, verse number 10. Verse number 10. Hebrews chapter 2, verse number 10. Hebrealaiskirje 20. Father God, Isä He Jumala. sent His Son Jesus Christ Hän to lähetti this world, poikansa Jeesuksen Kristuksen tähän to come maailmaan. to this world, Tämän maan päälle. die on the cross, Kuolemaan ristillä. to make many brothers, Tehdäkseen paljon to make many veljiä sisters ja sisaria with Jesus Christ, Jeesukselle. to take them to Father. Viedäkseen heidät isän Do you know tykö. what my father will say? Tiedätkö mitä isäni sanoo? My son, Poikani, your brother sinun is veljesi. my son. Sinun veljesi on minun poikani myös. And you bring your brother to me. Tuo veljesi minun And luokseni. Jesus will take me Jeesus vie minut to my father's house. isäni kotiin. And father will say, Ja isä sanoo, my son, poikani, bring him to my home. tuo hänet kotiin. My home is ready for your brother. Kotiini on valmistettu. And I will speak with my Jesus Christ. Ja minä puhun Jeesukselle. Face to face. Kasvoista He will kasvoihin. take me Hän ottaa minut to father's house. isän He kotiin. will show me Hän näyttää minulle father's house. isän kodin. And he will tell me, Ja hän kertoo minulle, my son, poikani, you never spoke lie. et puhunut valhetta. You confessed to my name. Tunnustit nimeni. In spite of all these people. Kaikista ihmisten vastustuksesta Now your race huolimatta. is finished. Nyt sinun matkasi on päätetty. Now you can come Nyt voit tulla to my father's house. isäni kotiin. My father's house is ready for you. Isäni koti on sinulle valmistettu. My dear friends, Rakkaat ystävät, my beloved friends, rakkaat ystävät, the day will be coming. se päivä on We tullut. all will see Jesus face to face. Kaikki saamme nähdä Jeesuksen kasvoista The kasvoja. day will be coming very soon. Se päivä on lähellä. I know time is passing very fast. Tiedän, että aika kuluu nopeasti. Normally in India we preach for 2 hours. Intiassahan meillä on 2 tunnin saarna. You may ask me straight away, Jacob, how come?
Miten niin, Jaakob? Because in India our services goes for 6 hours. Koska meillä on 6 tunnin palvelukset kaiken kaikkiaan on But Jumalan friends, palvelus. don't worry, today we will close our service within the time. Mutta tänään me pysymme aikataulussa. And Jesus said to that lady, Jeesus sanoi sille naiselle, and if you take this water, jos otat tätä if you vettä, drink this water, jos juot tätä it will vettä, be eternal life. se on iankaikkinen elämä. And when this lady knew that Ja kun tämä nainen sen ymmärsi about this eternal life, tästä iankaikkisesta her life elämästä, changed. hänen elämänsä And muuttui. she left the water pot. Hän jätti sen vesiastiansa. She ran into the city. Hän juoksi kaupunkiin And she was telling to every ja person kertoi kaikille siellä, that she met Jesus at the water well. että mitä Jeesus sanoi siellä My kaivolla. dear friends, Rakkaat ystäväni, this evening, tänä iltana Jesus is speaking with us. Jeesus puhuu meille. He is the water well. Hän on sen And vesilähde. if anybody trusts this evening, Jos joku on janoinen tänä his iltana, water is ready for you and for me. tämä vesi on valmiina You may sinun. come minun. and drink this water. Voit tulla ja juoda tätä. When you drink this water, Kun juot sitä, you will be something different. sinä muutut. You will be like a water well. Sinusta itsestä tulee tällainen And the vesilähde. water of Jesus Christ Ja Jeesuksen vesi and will spring in your life. pulppua sun elämässäsi. Hallelujah. And you will spring up the water of Jesus Christ. Ja sinä saat vuotaa sitä Jeesuksen antamaa. And you will witness to every person. Ja olet todistuksena No joka. matter wherever you go, Ei väliä minne menet. you have living water in you. Sulla on elävä vesi. Jesus Christ is in you. Jeesus Kristus itse on Just a few sinussa. months back, Vai muutama kuukausi one takaisin. of my orphan boys, Yksi mun orpokodin pojista, his sieltä name orpopojista. is Satish. Safish on hänen He nimensä. joined in the orphanage in the year 1997. Hän vuonna 1997 oli liittynyt His tänne father orpokodin. died of tuberculosis. Hänen isä oli kuollut tuberkuloosiin. And also his mother had the same problem, tuberculosis. Ja myöskin äiti oli sairastunut samaan Then the tautiin. two boys, they joined in the orphanage. Ja perheen 2 poikaa tuli tänne meidän orpokotiin. And now he grew up and he became 18 years old. Ja nyt Shafis on kasvanut, hän on 18-vuotias poika jo. And early in the morning at 6 o'clock he came to me. Aamulla aikaisin 6 aikaa hän tuli mun He luokseni. said, Papa, I would like to talk to you. Sanoi, että isä, mä haluaisin puhua I sinulle. said, son, what do you want to talk to me this early No morning? mitä sä näin aikaisin haluat? He said, I have something serious matter to talk to you. Mulla on jotain vakavaa, isä, puhuttavana. Then I called my dear wife Elizabeth. Sitten mä kutsuin I vaimonikin said, dear, siihen. our boy Satish wants to speak with us. Rakkaani, meidän poikamme Satish haluaa puhua. And then Satish opened his mouth Ja kun hän sitten alkoi puhua, and he said one word. hän sanoi, He said, Papa, isä, so many times niin monta kertaa you said about the people, so many villages olet kertonut niistä ihmisistä siellä kaukaisissa kylissä, who have no gospel. joilla ei ole You evankeliumia. said about so many villages Kerroit niistä monista kylistä, who are waiting for gospel. jotka odottavat Papa, evankeliumia. would you please pray for me? Isä, rukoisitko minun puoleni? I want to go to mission field. Mä haluan lähteä I lähetykseen. want to go and preach the gospel. Haluan lähteä julistaa evankeliumia. And we told him, son, Me sanottiin hänelle, you are poika, only 18 years old. olet vasta You have 18-vuotias. nothing to go. Ei sulla ole mitään millä Then mennä. what can we do for you? Mitä me voimme tehdä sun hyväksi? Then he spoke with us and he said, Hän puhui ja sanoi, Papa, please pray for me. isä, rukoile mun Then puolesta. give me one bicycle Anna mulle 1 pyörä and give me one Bible. ja 1 raamat. And he knelt down. Ja hän polvistui maahan. And when we prayed for Ja him, kun me rukoilimme hänen tears puolestaan, burst down in our eyes. me itkimme. When we saw our first fruit, Kun näimme ensimmäisen hedelmän, after 13 years of service among the orphan children, 13 vuoden palveluksen jälkeen, kun when olemme we saw our palvelleet first orpolapsia, boy coming forward to go to mission field, näimme ensimmäisen näistä pojista, joka oli halukas lähtemään. we moved with the joyful tears in our eyes. Ilon kyyneleet olivat meidän silmissä. And we prayed for him. Me rukoilimme hänen Of course, we puolestaan. gave him a bicycle and a Bible. Ja tietenkin me annoimme hänelle sen pyörän ja raamat. And then he went into the mission field. Ja hän lähti And lähetyskentälle. today, Ja tänään he got 21 new believers. jo hänen kauttaan 21 uutta uskovaa. And there was no gospel before. Siellä ei ollut evankeliumia ennen This julistettu. boy never been to theological education. Tämä poika ei koskaan käynyt missään teologisessa But he seminaarissa. grew in the orphanage. Mutta hän kasvoi siellä And the orpokodissa. orphanage is like a Bible college. Ja se orpokoti on niin kuin raamattu koulu. Because they get up at 5:30 morning. Koska ne nousevat 5 aamulla, All 5:30 aamulla. children in the orphanage, they get up at 5:30. Tytöt ja pojat siellä 5:30 ne nousevat aamulla Do ylös. you know what they do 5:30 morning? Mitä he tekevät They silloin? all sing together. He laulavat yhdessä They ensin. kneel down, they clamp their hands and they sing Polvistuvat, together in the orphanage. taputtavat, laulavat Herralle. They sing like this. Näin. హల్లెలూయా స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడు దేవునికి చెదము
హల్లెలూయా స్తుతి మహిమా ఎల్లప్పుడు దేవునికి చెదమో హల్లెలూయా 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 హల్లెలూయా. They all sing together. Kaikki laulavat yhdessä. You could even listen from 1 mile distance. Se kuuluu monen kilometrin päähän. And they read a Bible portion. Ja he lukevat Raamattua. And they stand in the orphanage. Ja siellä he seisovat I do Herran not know edessä. how many of my dear Finnish friends get up at 5:30 morning. En tiedä kuinka monet teistä rakkaat suomalaiset ystävät nousette 5:30. But friends, let me tell you. Mutta kerronpa There is a teille. little child, maybe 2 years or 5 years old child, Pieni lapsi, 2- tai 5-vuotias, standing on the knees in India, seisoo polvillaan Intiassa. praying even for Finland, Rukoilee Suomenkin praying puolesta. for my dear friends in Finland. Rukoilee rakkaiden Suomen ystävien puolesta. And at the time of breakfast, Ja sitten aamiaisen aikaan again they pray for breakfast. jälleen he rukoilevat siellä, When they go to siunaavat school, ruokansa. Kun menevät kouluun, pray in the school. rukoilevat When koulussa. they come for lunch, Kun tulee lounasaika, They pray for lunch. rukoilevat, siunaavat they pray for ruokansa. dinner. Ja päivällinen And siunataan. again evening, Ja illalla jälleen. 8:30 to 9:30, 9:00 puoli 10. 1 hour family prayer. Yhteinen They all perhekokous. sit together. Kaikki yhdessä. They read Bible portion. Luetaan Raamatusta jälleen kohta, So it is a more than Bible college. joten voin sanoa, että se on enemmän kuin Raamattu My koulu. dear friends, Rakkaat ystävät. I thank God for this boy Satish. Kiitän Jumalaa tästä We are so Satish-pojasta. excited. Olemme niin He did innoissamme. not ask me money. Hän ei pyytänyt multa He did rahaa, not ask me silver and ei gold. kultaa eikä hopeaa. He did not ask me anything. Hän ei pyytänyt But mitään. he said one word. Hän sanoi vain tämän. Isä, Give me Bible. anna Raamattu. Give me God's word. Anna Jumalan sana. Give me one bicycle. Anna pyörä. Friends, Ystävät, this is God's word. tämä on Jumalan sana. People listen this word. Jos ihmiset kuuntelevat People tätä will be sanaa, healed in the name of he Jesus. parantuvat Jeesuksen And people nimessä. listen this word. Ja ihmiset kuuntelevat. People can be saved in the name of Jesus. He voivat pelastua Jeesuksen nimen kautta. God's word. Koska tämä on Jumalan Word sana. of God. Jumalan sana. My dear friends, Rakkaat ystävät. not only one Satish, Ei ainoastaan yksi so many grown Satish-poika. boys. Siellä on monta varttunutta poikaa jo. And they were going to Jesus Christ. Jeesuksessa Kristus. Through him, Hänen we have kautta salvation. meillä on Through pelastus. him, Hänen we have kautta privilege meillä on etuoikeus. of receiving Vastaanottaa eternal life. iankaikkinen elämä. According to Gospel of John, Johanneksen evankeliumin chapter mukaan, 1, ensimmäisen verse luvun number mukaan, 12. jae 12. Those who believe in him, Ne, jotka uskovat häneen, to them heille he gave hän antoi right to become children of God. oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. My dear friends, Rakkaat if ystävät, you never received Jesus, jos et ole koskaan vastaanottanut may I Jeesusta, humbly ask you, mä nöyrästi pyydän would sinua, you receive Jesus Christ vastaanottaisitko as your Jeesuksen personal Savior? Kristuksen He henkilökohtaisena will come into your heart sydämeen. and he lives in your heart. Silloin hän asuu sydämeen. You may ask him, Jacob, Saatat kysyä, Jaakob, what must I do mitä minun pitää to tehdä? receive Jesus? Vastaanottaa Only hänen two Jeesuksen. things. 2 asiaa. Simply accept him Hyväksy hänen and receive him. ja vastaanota hänen. Accept him. Hyväksy and hänen receive him. ja vastaanota. He will come into your heart Hän tulee and sydämeen he will live in your heart ja hän jää sinne asumaan. as your Lord and Savior. Sinun Herranasi ja vapaa. And he never leave you. Eikä hän koskaan sinua Whatever jätä. the troubles you may face, Mitä ikinä ongelmia whatever the kohtaa, difficulties you may face, mitä vaikeuksia tulee He never tielle, leave you, never hän ei forsake. koskaan jätä, ei hylkää and he will sinua. go for you, Ja hän kulkee sinun and he will edelläsi. be with you all the Ja time, hän on sinun kanssasi and joka he will hetki. walk with you. Hän kulkee sinun kanssasi rinnallasi. One day he will take you to his home, Ja eräänä päivänä hän vie sinut and kotiin. we will be with him, Ja saamme olla and hänen. we will see him face to Ja face. näemme hänet kasvoista My kasvoille. dear beloved friends, Rakkaat ystäväni, I am not forcing you, en painosta but it sinua, is your choice. mutta se on sinun valinta. Salvation is a gift of God, Pelastus on Jumalan lahja. and it is my heart to cry for you, Ja se on minun sydämeni itku tai huuto sinulle. that you may take this eternal water. Että sinä otat vastaan tätä iankaikkista vettä. And when you take Jesus into your life, Kun otat Jeesuksen elämääsi, you become a water well sinusta tulee vesilähde in the dry lands, kuiville in maille, the desolate places. tällaisiin erämaihin. And people who are thirsty, Ja ihmiset, jotka ovat people janoisia, who are dying, jotka kuolevat, and they will come to you, tulevat luoksesi they will drink from you. ja juovat And sinusta. Jesus Christ, Ja Jeesus and he Kristus flows from you,
joka vuotaa And sinusta. you became a water well Ja sinä tulet in the vesilähteeksi desolate places. kuivissa paikoissa. Are you willing to receive Jesus? Oletko halukas vastaanottamaan Jeesuksen? Jos olet jo hänet Thank vastaanottanut, God for that. kiitämme Herraa So many siitä. times to different villages. Lähtevät eri kyliin. And Sunday morning they're conducting Sunday Ja services. sunnuntaisin he pitävät siellä kirkoissa Jumalan palvelua. I have only one desire in my heart. Mulla on vain yksi tämmöinen halu If sydämestäni. God would Syvä permit me halu. life for another couple of years, Jos Jumala antaa mulle vielä muutaman vuoden elinaikaa. and I have a desire to drill water wells. Mä haluan porata näitä porakaivoja. I'm not speaking about just natural water wells. En puhu vain näistä luonnollisista vedestä. And so far we drilled 142 natural water wells in 142 villages. Olemme tähän mennessä poranneet 142 tämmöistä porakaivoa 142 eri kylässä. And recently our district collector invited me. Ja hiljakkoin tämmöinen meidän alue, joku johtaja And he said, kutsui Jacob, minut. we heard that you are drilling so many water wells. Sanoivat, että Jaakob, me olemme kuulleet, että poraat niin monia porakaivoja. And we know some villages. Could you go and drill some water wells there? Me tiedämme, on semmoisia kyliä, voisitko mennä sinne myöskin ja porata And we told kaivoja? him, sir, Me sanoimme we heille, don't have any resources. hyvä Herra, meillä ei ole semmoisia varoja, But when it is available, mutta kun on we mahdollista, will do one after one. me teemme sen yksi toisensa jälkeen. And these are only 142 water wells. 142 vesikaivoa tähän. But dear friends, Mutta rakkaat do ystävät, you know something? tiedättekö mitä? Every child Jokainen lapsi is a water well. Hallelujah. on tämmöinen vesilähde, vesikaivo. And they received Jesus He ovat Christ. vastaanottaneet He is the Jeesuksen eternal sydämeen. water. Hän on Hallelujah. iankaikkinen vesi. And every child, Jokainen lapsi. if you come to our orphanage, Jos tulet meidän they orpokotiin, don't call you after your name. he eivät kutsu sua nimeltä. You know how they call you? Tiedätkö mitä he They kutsuu? call you uncle. He kutsuu sua They call you sedäksi, auntie. tädiksi. They says, Uncle Jesus loves you. Setä Jeesus rakastaa sinua, Because koska Jesus lives in their hearts. Jeesus elää heidän And sydämessään. every child is like a water well. Näin jokainen lapsi on niin kuin vesilähde. My dear friends, when they grow up, Kun he varttuvat, when they grow like me and like my brother, tulevat meidän mittaisiksi. and they go to every village in India. He menevät Intiaan joka kylään. Today there are 1 million villages in India. Intiassa on noin 1 miljoona kylää. 500,000 villages, they have no gospel. 500,000 kylää, heillä ei ole evankeliumia No saanut. churches, Ei seurakuntia, no evangelism. ei evankeliointia. Friends, it breaks my heart. Se murtaa mun sydämeni. My dear Finnish friends, Rakkaat suomalaiset please ystävät, pray for my nation. rukoilkaa mun That my kansakunnan people puolesta. may listen the gospel of Jesus. Että mun kansani voisi kuulla Jeesuksen But evankeliumin. I believe that one day, Uskon, että eräänä päivänä, these little children grow kun nämä lapset pienet kasvavat and they go to these dark villages. ja menevät toisiin kyliin, They take the light of gospel of Jesus vievät Jeesuksen evankeliumin valon and they will preach about my Jesus Christ. ja julistavat siellä Jeesusta. When you ask these little children, Kun sä kysyt näitä pikkulapsilta, children, lapset, what do you want to do when you grow up? mitä sä haluat tehdä, kun sä Do vartut? you know what this says? Tiedätkö, mitä he sanoo? Papa, Isä, we want you to serve Jesus me halutaan palvella Jeesusta, because we love Jesus. koska me rakastamme häntä. Thank God for that. Me kiitämme. Every child is a water well. Jokainen lapsi on When they vesillä, grow up, kun he varttuvat. they will go to desolate places He menevät eristettyihin where there is paikkoihin, no water. missä ei ole vettä. And they will spring up the water of Jesus Christ. Ja he vievät Jeesuksen Kristuksen veden sinne. My dear friends, Ystäväni, when I started the orphanage kun aloitin tämän with the 3 children in 1994, vuonna 1994 meillä oli 3 lasta. and my parents and my dear wife told me, Vanhempani ja vaimoni sanoivat, Jacob, nowadays your brain is not working properly. Jaakob, sun pääse ei nyt toimi kunnolla. Then what will you do with these 3 children? Mitä sä näille 3 lapselle You teet? don't have sufficient food to eat. Eihän meillä itselläkään ole tarpeeksi Then how ruokaa. can you feed them? Miten sä nämä 3 ruokit? But that day, Sinä päivänä, though my friends, even my family discouraged me, vaikka mun ystäväni ja perheeni masensi but mua, I thank God my Jesus, he did not discourage me. kiitän, että Jeesukseni ei masentanut. I did not know that there will be 1,200 children today. En tiennyt, että kerran tulisi olemaan 1200 näitä Do orpolapsia. you know what my wife says today? Tiedätkö, mitä vaimoni sanoo? Oh, Jacob, I cannot stay without orphan children. Jaakob, en mä voi olla ilman näitä orpolapsia. I want to live in the orphanage. Mä haluan asua ja elää orpokodissa. And when she sits outside the Ja orphanage, kun hän istuu siellä ulkopuolella, and children would come and take all the lies from her head. lapset tulevat ja keräävät kaikki täit päästä. And she says, Jacob, it is a wonderful work. Jaakob, täällä oli hyvä olla, Because koska they're children of Jesus Christ. he ovat Jeesuksen They're lapsia. like a seed.
He ovat niin kuin siemen. Every child is like a seed. Jokainen lapsi on niin kuin siemen. My dear friends, Ystävät, before I close, ennen kuin päätän, I would like to tell you one thing. haluan kertoa teille yhden asian. You are also a water well. Sinä olet myöskin vesilähde. But if you never receive this water in your life, Mutta jos et ole koskaan vastaanottanut tätä vettä if elämään, you never receive Jesus into your heart as your personal jos et Savior, ole koskaan vastaanottanut Jeesusta elämääsi henkilökohtaisena vapahtajana ja pelastajana, may I humbly ask you, mä nöyrästi pyydän I sinua. have great fear to stand in front of you, Mulla on pelko seistessäni tässä but I edessäsi. don't want to miss you in heaven. En halua, että sinä puutut taivaasta kerran. Jesus Christ is stretching his two hands for you. Jeesus Kristus ojentaa molemmat kätensä sinua kohtaan. According to Romans chapter 6 verse number 23, Roomalais 6:23. wages of sin is death. Synnin palkka on It's kuolema. eternal separation from God. Se tarkoittaa iankaikkista eroa elävästä Jumalasta. But Mutta the gift of God. Jumalan lahja. Niin usein Friends come to me. ystävät tulevat Jacob, luokseni. Ja I received Jesus, olen but I vastaanottanut don't Jeesuksen. have love in my heart. Mutta mulla ei ole rakkautta sydämessä. I don't have prayer life. Mulla ei ole I rukouselämää. don't have love for Jesus. Ei mulla ole rakkautta I Jeesukseen. don't have love for other people. En rakasta muitakaan. But dear friends, Ystäväni, if it is the case, jos niin on tilanne, today tänään the love of Jesus Christ Jeesuksen is Kristuksen flowing rakkaus to you vuotaa just sinuun like a river. niin kuin virta. Whatever your situation may be, Mikä elämän tilanteesi and onkin, the Lord is stretching out in this place. Herran käsi koskettaa The Holy sinua. Spirit of God is saturating in this place. Jumalan pyhä henki liikkuu tässä paikassa. While the hand of God is stretching out in this place, Kun Jumalan käsi koskettaa, you may have an opportunity sinulla on mahdollisuus to come back to Jesus tulla Jeesuksen tykö and to ask uudestaan, Jesus pyytää to hänen give you antamaan love for people rakkauden ihmisen love for kohtaan. Jesus. Rakkauden häntä and itseään. Jesus Christ. Ja hän, Jeesus, He give you hän antaa a sen living water, elävää vettä. and your life becomes Ja sun elämäsi a muuttuu water well. vesilähteeksi. Hallelujah! Kiitos Herra. Hallelujah! My dear beloved friends, Ystävät rakkaat, are you willing to receive this water? oletko halukas vastaanottamaan? Are you willing to be like a water well Haluatko olla vesilähteen? to spring up the love of Jesus Christ Vuotaa Kristuksen rakkautta to so many people, niin monille so ihmisille, many nations niin monet kansat, who needs Jesus? jotka tarvitsevat Jeesusta. You may say, Jacob, Jaakob saatat sanoa, and somebody may do it. Somebody, tehköön joku sen, but Jesus says, mutta Jeesus no, ei, you are going to do it. sinä teet sen. God is calling you particularly. Jumala kutsuu sinua Calling you, my dear sister and brother. Rakas sisareni ja veljeni, Are you willing to be water well? haluatko olla Would vesi? you allow Jesus to spring through your life, Sallitko Jeesuksen virrata elämääsi? to spring up the love of Jesus Christ? Olla Jumalan rakkauden lähteenä. Would you close your eyes for a moment? Suljetaan silmämme hetkeksi. Let us ask the Holy Spirit of God. Pyydetään Jumalan pyhää henkeä. Holy Spirit of God, Jumalan pyhä henki. I am sorry Olen pahoillani. I don't have love for you. Minulla ei ole rakkautta I sinua don't have love for kohtaan. people. Minulla ei ole rakkautta My ihmisiä, lähimmäisiäni My heart kohtaan. became hardened. Herra, minun sydämeni on kovettunut. Give me loving heart. Anna minulle rakastava sydän. Give me your eternal water. Anna sitä iankaikkista vettä, Living water elävää vettä, that must spring from my life. joka vuotaa sitten mun elämäni. Dear Jesus, Rakas Jeesus, fill me by thy water. täytä minut vedelläsi. My dear sister and brother, Rakkaat veljeni ja sisareni, if you never receive Jesus, jos et ole koskaan even vastaanottanut this very Jeesusta moment, tähän hetkeen you asti, have an opportunity. tällä hetkellä sinulla on You may mahdollisuus. invite Jesus Christ Voit kutsua into Jeesuksen your life elämääsi right now. juuri nyt. You may say to Jesus, Voit sanoa hänelle, dear Jesus, rakas Jeesus, I am sinner. olen syntinen. I believe Minä uskon, that you died for my sins, että kuolit minun that syntien you are Son of tähden, God. että olet Jumalan poika. Dear Jesus, Rakas Jeesus, cleanse me, puhdista minut, clean me, pese minut, purify me. puhdista I täysin. receive you right now, Minä vastaanotan sinut juuri my nyt heart, sydämeen, as my Lord, omana Herrana as my Savior. ja pelastajana. Thank you, Jesus, Kiitos Jeesus, for saving my life. että pelastit elämän. Thank you, Jesus, Kiitos for Jeesus, saving my life. että pelastit. Dear friend, Rakas, if you already received Jesus, jos olet jo vastaanottanut you Jeesus, don't have love for people, mutta jos sulla ei ole rakkautta if you lähimmäistä, don't have love for God, rakkautta Jumalaa kohtaan, let us ask the Holy Spirit of God pyydetään Jumalan to touch your pyhää heart, koskettamaan to sinun spring this water, virratkoon tämä vesi,
Dear Holy Spirit of God, Jumalan pyhä henki, fill me täytä minut with the love of Jesus. Jeesuksen rakkaudella. Fill me Täytä with the minut burden oikein sillä tulella for lost souls. ja palolla hukkuvien sielujen. Make me Tee minut as a watermelon. vesilähteeksi, Bring up the water jotta vesi voi virrata minusta to many people monille ihmisille. for your kingdom's sake. Sinun valtakuntasi tähden. In Jesus' name, Jeesuksen nimessä. amen. Amen.